Se on Vespa tässä, morjes. Eilen tuossa illalla tuli videoon semmoinen vihainen kommentti. Vihainen kateellinen kommentti, siitä oli semmoinen tietynlainen sävy, ja siinä syytettiin mua rahanpesusta, ja että mun teet on likaisia, ja Evira ei ole tarkistanut niitä, ja niistä voisi olla jotain ruokamyrkytyksiä ja tämmöisiä kuulemma. Tämähän ei tietenkään pidä paikkansa. Mä haluan tässä nyt sitten korjata ihan ekaksi sen, että jos esimerkiksi myy jossain Huutonetissä, Torissa tai Etsyssä vaikka itse tekemänsä piirakkaa, tai jos myy siellä vaikka itse tekemänsä teetä, niin se on vielä, se on yksityistoimintaa, eli kun sen yksityishenkilön tekee omassa kotonaan, niin siihen ei tarvitse mitään ruokaviraston ja muiden lupia. Mä olen tämän selvittänyt ennen. Kappas vaan. Olen selvittänyt tämän ennen, kun olen lähtenyt tätä Etsy-hommaa tekemään, että miten se menee, pitääkö sitten hankkia jotkut luvat ja pitääkö sitten ilmoittaa ja muuta. Ei tarvitse. Eli tämä nyt selvennykseksi tähän. Ja toinen juttu tähän, nämä yrtit tulee Kreikasta. Ne on siellä kasvatettu ja on puhdasta, laadukasta yrttiä. Näiden pakkaamisen mä käytän sitten lusikkaa, eli kun mulla on valmiina, mä otan eri yrttipakkauksista, mä oon pessyt kädet. Mä en käytä kumihanskoja, koska ootteko nuolassut kumihanskaa? Siinä on aika semmoinen kemikaalinen maku, niin mä en tykkää, että se tarttuu teehen. Mä käytän puhtaita käsiä, ja sieltä otan eri pusseista, ja mä teen sekoitukset valmiiksi purkkeihin. Mulla on semmosia jäätelöpurkkeja, mitkä on hyvin pestyjä. Ja sitten sieltä mä vedän lusikalla tänne näihin pakkauksiin. Eli se on se prosessi. Mulla ei ole semmoista hiusverkkoa, mutta mulla on itse asiassa pipo päässä, mä vedän sen ja sitten hiukset se suojattu väli, mulla on huppusin silleen. Sitten vielä kaiken lisäksi laadunvalvonnasta sen verran, että mä juon päivittäin itse näitä omia teitä kyllä. Ja teet ihan samalla tavalla kuin näihinkin, tai niissä mä en käytä lusikkaa niin paljon, vaan otan ensin suoraan pusseista ja laitan vaan siihen mun suoratin pussiin ja laitan siitä sitten vedet läpi. Eli tällä tavalla. Plus sitten, kun ne on pakattu, tai siinä pakkamisvaiheessa mä aina mittaan sitten tarkkuusvaalla, että onko siinä tarpeeksi tavaraa. Jos ei ole, niin mä lisään sinne aina ja katon, että näissä on. Voin tässä videolla sanoa ihan omalla vapaalla omatunnolla, että näissä on tyytyväisyystakuu. Jos nyt on jotenkin, että ei maku on jotenkin semmoinen, ei tykkää mausta, tai on jotain häikkää, niin mä palautan rahat takaisin. Ja jos sattuu olla sillä tavalla, että on vaikka 0,5 grammaakin vähemmän tätä tavaraa siinä pakkauksessa 0,5 grammaakin vähemmän, niin mä lupaan lähettää 2 samanlaista täysnäistä pakkausta siihen sitten lisäksi. Koska mä tiedän, mä jokaisessa on vähintään se määrä, mitä tässä lukee, 25 grammaa, ja itse asiassa yleensä vähän päälle, koska mä haluan mieluummin ylittää odotukset, kuin pitää ne. Se on se, miten mä oon toiminut. Eli tässä on muun muassa kuva, kun mä viimeksi mittasin. Tää pakka itsessään painaa 4,5 grammaa. Eli siitä voitte sitten laskea. Sitten noi tarrat siihen päälle tuo hiukan sitä. Mutta mä oon mitannut ilman noita tarroja pakkauksen kanssa, niin se oli vähän päälle 30 grammaa silloin. Eli siinä on sitten siinä on ainakin 25,5 grammaa tätä itse tavaraa tietysti. Laadun tarkkailu on tosiaan hyvällä tasolla. Ja jos jotain ongelmia tulee, niin saa kyllä ilmoittaa ja mielelläni otan vastaan sitten niin palautetta. Ja tällä hetkellä 4 palautetta on tullut. Myyntejä on nyt aika paljon. Siellä oli 100 kappaletta myyntejä, mutta aikaisemmin on ollut vaatemyyntiä siellä kyllä. Niin noit on mennyt ehkä joku 60-70 näitä T-juttuja, jos on oikein laskenut. Aika haipakkaa ollut. Ja 4 arvostelua on tullut näistä T-jutusta ja kaikki on 5 tähteä. Siellä saa ihan sitten avoimesti arvostella, jos ei tykkää teen mausta tai jotain, niin saa antaa sen 3 tähteä tai jotain, mikä onkaan se oma mielipide. Mä arvostan rehellistä palautetta näissä. Mutta porukka on tykännyt näistä ja se on mun mielestä hieno juttu. Ja ehkä näistä tulee jonkinlaista yhteistyöjuttua. Ja itse asiassa onkin yksi tämmöinen Ainolle vaan terveisiä. Hän teki semmoisen Godex-boksin. Ja eli Aino Roihan kotisivuilla on myynnissä sitten tämmöisiä Codes-bokseja, missä on kaikkea spesiaalijuttuja, niin siellä on sitten myös T-näytteitä mukana. Eli hienoja tämmöiset yhteistyöt myös. Mutta tämä ehkä nyt vähän tarkensi jotain, jos on jotain kysyttävää näihin liittyen tai tälleen, niin voisit kysellä myös. Mä mielelläni vastaan myös tommoseihin ehkä vähän vihaseihin kommentteihin. Ehkä poistan ne jatkossakin. Tämmöinen kateellisuus sieltä paistoi läpi.
Ja toi kateus, viha, niin se on tosi vahva energia. Kateus ja viha aika lähellä. Ja mä ymmärrän kyllä sen. Ja se on semmoinen, mitä on vaikea itsessään hyväksyä. Eli tämä kommenttilaittaja tuskin itsessään sitä hyväksyy sitä juttua heti ainakaan, että on kateellinen. Mä myönnän itsessäni, mä oon ollut kateellinen elämässäni. Ja on ollut mukana semmoisissa, kun ihmisiä on niin kuin jumattu henkisesti, mutta en ole silleen, no myönnän, on tätä Cheek-artistia kohtaan niin ollut silleen, kun porukka, että toi homo ja tällä. Eli jotenkin on ollut siinä mukana ja uskonut siihen juttuun. Ja sitten, että joo, vittu, sehän tekee paskaa musiikkia, miten porukka voi tykätä tosta ja tälleen. Ja sitten jossain vaiheessa mä rupesin, katsoin sen dokkari siitä ja sitten, tämähän on kyllä ihan luonnollinen äijä. Ja sitten, että kyllä näissä biisissä, rupesin kuuntelemaan niitä biisejä, että kyllähän niissä on niinku sanomaa, niissä on niinku hienoa sanomaa. Ja kyllä mä olin johonkin sitten niinku jossain yleisformille kommentoinut, että joo, että Chico homo tai jotain tällaista samaa, niinku, vähän samaa, en nyt siihen noin sanoin, mutta samoin on ollut siinä energiassa mukana. Sitten huomasin, että mä olin väärässä. Että mä olin vaan, niin kuin, mä olin vaan kateellinen, mä menin siihen huhuenergiaan tämmöiseen, tai semmoiseen niin kuin juttuun mukaan, että porukka oli sitä mieltä, niin jotenkin munkin piti olla, koska mä en vaan hyväksynyt sitä, että joku voi tehdä niin hienoja asioita. Mutta nykyään mä tunnustan itsessäni sen, että se on, niin kuin, se on ihan luontaista, että ihminen on kateellinen, mutta sitä pystyy työstämään itsessään, nimittäin sehän on vain sitä, että sä näet, kun joku menestyy, ja sä haluaisit itse menestyä, mutta kun sä et usko oman menestykseesi. Eli se on peili. Kateus on peili. Se ei ole silleen, että se niin kuin antaa sulle sitä negatiivista energiaa sieltä, että se lähettää sulle jotain energiaa, että se niin kuin fyysisesti vaikka lyö sua tai läppäsee. Se ei aiota sulle mitään. Miksi sinussa itsessäsi tulee sellainen negatiivinen fiilis? No sen takia, kun sinä itse luot sen negatiivisen fiiliksen. Se on vain peili siellä, mutta sä itse luot sen oman fiiliksen. Eli kateellisuus on se juttu. Ja olen ollut kateellinen, myönnän. Ja sen voi tiedostaa itsessään. Välillä onkin, se on ihan luontoista. Välillä on, niin kuin jutussa on huomannut, että on, niin kuin, on kateellinen tai on, mikä tämä sana on. Mä oon aika hyvin työstänyt tämän nyt, tämän, muista kaikkien. Se katkera, menneisyysasioissa välillä on ollut katkera ja on välillä jostain kateellinen. Ne tulee välillä pintaan, mutta sit mä oon silleen, että hei, mä voin olla onnellinen tästä, mitä tämä toinen saa, ja mä voin olla onnellinen tästä, mitä puolella tapahtuu. Mun ei tarvitse ottaa tätä niin kuin energiaa käyttöön, sitten se lähtee pois. Ja siis on aina muisti, että jotain on itsessään työstettävää. Ja mä oon kasvanut tähän, tiedätkö, mä oon ollut työtä, ja mä oon ollut todella pienillä tuloilla, ja mä oon juonut alkoholia, mä oon ollut todella masentunut, mulla on mennyt asiat todella huonosti, ja nyt mä oon päässyt asioissa eteenpäin ja pikkuhiljaa niin kuin tehnyt juttuja niin kuin duunia niin sanotusti ja tehnyt ihmistä hyväksi juttua. Nyt teetä liikkuu ja ihmiset tykkää niistä ja tälleen. Ja jonkun mielestä se ei ole oikein, se on ihan ok. Eli jonkun mielestä se ei ole ok, että yhdistyksen nimissä tekee tätä hommaa. No sitä voi tulkita sillä tavalla myös. Okei, okay, joo mä ymmärrän sen. Mutta mä teen tätä tällä tavalla. Mä en mene valtion orjasysteemissä mukana. Olen tottunut pienellä elämään. Tosi olen elänyt huonoa elämää. Ja nyt on sieltä strämpinyt ylöspäin ja nautin enemmän näistä. Ja mä koen vieläkin sitä vaikeaa oloa, mitä tämmöisellä ihmisellä on, mitkä on kateellisia, koska mä oon itse ollut. Ja mitkä on katkeria, koska mä oon itse ollut. Ja se on aika rankka fiilis. Ja mä toivon tälle kommentoijalle oikeasti. Mä toivon oikeasti hänelle hyvää elämää. Mä toivon oikeasti hänelle menestystä. Mä en vaan sano tätä, vaan mä toivon, että hän olisi onnellinen. Mä toivon, että hänellä menisi hyvin. Että hänellä riittäisi raha. Hänellä riittäisi aika. Hän olisi omavarainen ajassa ja rahassa. Toivon, että hänellä olisi tyttöystävä. Toivon kaikkea hyvää, mitä mulla on tällä hetkellä hänelle myös. Ja mä en nyt ole virallisesti missään suhteessa, että älkää nyt ottaako tuota sillä tavalla, mutta on ihminen, kenen kanssa menee hyvin asiat, sanotaan näin. Ja mennään siinä päivä kerrallaan. Ja mulla jotain. Mä tunnen vieläkin sitä, mä tunnen sen nuolen, mikä sieltä on NS heitetty.
Koska se on osa mua myös, kun me ollaan kaikki yhtä. Ja me ei kannattaisi olla toisemme kohtaan pahoja. Koska me ollaan myös itseämme kohtaan pahoja silloin. Ja sen takia se, että jos mä oon jotain kohtaa vihane ja pärisen silleen, että se on myös itsessä, mä koen itsessäni sen pahan fiiliksen ja mä koen siltä, että se pitäisi purkaa sillä tavalla toiseen, tiedätkö? Mutta se ei ole se oikea juttu, koska se energia vaan kiertää siellä. Mutta sitten kun me nostetaan sitä energiaa, maapallon energia tästä nousee, kun me luodaan itsestämme positiivista energiaa, me ruvetaankin kiertämään positiivista energiaa, niin se energiamäärä nousee silloin. Tämä on se pointti, kun ihmiset opiskelee sitä sisäistä työskentelyä. Ja tämä on välillä vaikea palaa hyväksi, että tämmöisiä ihmisiä on, mitkä on niin kuin negatiivisia, ja, tai ei ne pahoja ihmisiä ole. Heillä menee vaan huonosti, ja on oppinut tämmöisen tavan sitten toimia ehkä jonkun muun virikkeen kautta, tai ehkä itsessään on jotain systeemiä. Ja toivon kaikkea hyvää silti myös näille. Toivon kaikille hyvää. Mä poistin sen kommentin eilen vähän niin kuin sille aika nopeasti, mutta mä ajattelin, että okei, ehkä näihin on hyvä kuitenkin vastata ja selventää näitä. Kaikki ehkä tiedä sitä, että miten tämä homma menee, että voiko perustaa tämmöiseen hommaan ja muuta. Voi kyllä perustaa. Etsyssähän nyt on pilvin pimein. Suomalaisia ei ole hirveästi, ei ole siinä kilpailua, mutta tämmöinen toiminta niin on ihan laillista. Olen selvittänyt tämän asian. Jos joku nyt on sitä mieltä, että tämä jotenkin ei ole laillista tai pitäisi joku lupa hakea, niin antakaa mulle sitten lisätietoa, että miksi tarvitsisi yksityistoiminnassa, koska mä oon selvittänyt ainakin ihan niin kuin vastakkaista informaatiota. Mutta käyn tästä mielelläni debattia, jos nyt on siitä jotain tarkennettavaa vielä. Toinen on se, että en tästä muutenkaan ilmoittaisi kyllä. Tämä on laillista toimintaa, mutta en kyllä muutenkaan ilmoittaisi. Mä en halua mihinkään rekisterijärjestelmiin mukaan, koska ne on tämän kuoleman vanhan valtiojärjestelmän systeemiä. No niin, eli tässä me nähdään perustuslain kohta 13, kokoontumis- ja yhdistymisvapaus. Jokaisella on oikeus lupa hankkimatta järjestää kokouksia ja mielenosoituksia sekä osallistua niihin. Jokaisella on yhdistymisvapaus. Yhdistymisvapauteen kuuluu sisältyy oikeus ilman lupaa perustaa yhdistys. On oikeus lupaa hankkimatta perustaa yhdistys, kuulua tai olla kuulumatta yhdistykseen ja osallistua yhdistyksen toimintaan. Samoin on turvattu ammattilainen yhdistymisvapaus järjestöitä ja muiden etuja valmiiksi. Eli tässä sanotaan erikseen, että se on oikeus lupaa hankkimatta. Eli se, että sä voit rekisteröityä johonkin rekistereihin, niin se on ok. Mutta ei se ole pakollista. Eli mä oon perustanut yhdistyksen, mä en ole rekisteröitynyt sitä mihinkään valtion järjestelmiin. Mun mielestä se niin kuin perustuslaki on aika selkeä tossa. Jos olisi pakollista rekisteröidä, ja mä en ole mistään lukenut, että se olisi pakollista, että se olisi luvanvaraista. Jos se vaadittaisi, niin silloinhan se vaatisi lupaa. Mutta tuossa sanotaan erikseen, että lupaa hankkimatta. Se kuuluu jokaisen perustuslakiin. Jokainen voi perustaa yhdistyksen, ja se on sillä selvä, ja se on siinä. Ei siinä tarvita mitään lupia silloin. Tuossa erikseen mainitaan. Okei, sitten tuohon tulee erilaisia lisäyksiä lakiin myöhemmin ja muuta, mutta lakiahan aina voidaan lisätä mitä tahansa, mutta mä luen tuota alkuperäistä perustuslakia, ja that's it. Mä menen sen mukaan. Jokainen sitten omalla tunnolla menee näissä asioissa, miten haluaa mennä. Näin mä menen. Ja sitten se, että koska tässä vaiheessa valtio ei ole meidän niin kuin etujen, tämä kuollut valtio, tämä meidän ihmisten keksimä fiktiivinen järjestelmä, eli mitä kutsutaan valtioksi, se on ihmisten keksimä fiktiivinen järjestelmä. Se ei ole mitään aitoa, se ei ole mitään käsin kosketeltavaa. Ja se poraa koko ajan ihmisiä niin sanotusti tuonne takaröyriin koko ajan. Joten miksi meidän pitäisi sitten tukea sitä kuolevaa vanhan vallan järjestelmää? Mun mielestä ei. Eli tämä on mun tapa toimia. Jokainen saa toimia, miten haluaa toimia. Ja katsotaan, mitäs meidän poliitikot tekee. Eikö niitä pitäisi olla meille esimerkkejä? No mitäs nämä Panama-paperit? Sinne kuuluu Stupit, Kataiset ja kaikki muut. Ja siellä puhutaan vähän eri summista. Siellä puhutaan oikeasti niin kuin veronkierrosta. Niin niissä tiedoissa oli arvio, muistaakseni, että 20, se on 20 miljardia se arvio. Ja eli 20 000 miljoonaa. 20 miljardia. Se on aika iso summa. Siinä ehkä mun muutamat sataset eurot, meidän yhdistyksen muutamat sataset eurot ei ehkä niin kuin kutittele.
ehkä ei paljon kutittele, 20 miljardia. Ja se on arvio. Se on luultavasti paljon paljon enemmän, mitä on eri yhdistysten ja korporaatioiden kautta sitten Panaman kautta ja Sveitsin ja muiden kautta pesty rahaa ja koko ajan pestään. Eli nämä poliitikothan, ne ei ole pelkästään päättävissä asemissa niissä niin kuin politiikassa, vaan samaan aikaan ne sitten istuu niissä erilaisten yritysten ja yhdistyksen hallituksissa ja sitten ne saa niiden kautta, sehän on tämä vanha juttu, jos porukka ei tästä nyt tiedä, niin aika ulkona olette olleet. Eli jos ne tekee tällä tavalla ja ne näyttää esimerkkiä, niin eiköhän meidän kansalaisten kannattaisi tehdä ihan samalla tavalla tukea ja turvata meidän tulonsaatimme sitten omalla tavallamme, mikä itse koemme järkeväksi. Jos kerran valtion edustajat itse ei toimi oikealla tavalla, niin miksi meidän kansalaisten kannattaisi? Eli tämä on se homma. En ole rekisteröinyt yhdistä mihinkään, koska tämä on laillista toimintaa ja perustuslaki antaa mulle siihen oikeudet. Ja mun oma omatunto antaa siihen oikeudet. Ja kyllä myyn teetä. Se on puhdasta, hyvälaatuista, Kreikasta tullutta teetä. Ja tuossa itse asiassa on muuten lähetys lähdössä. Kuten tässä näkyy, se on ihan luonnollista hyvää yrttiä, lemmentee. Pistän naaman tuohon vielä, että se tarkentaa. Tämä on ollut aika suosittu, nyt on hyvin mennyt. Ja tässä myös, ehkä se tuossa näkyy, mutta tuossakin mä ilmoitan suoraan, näissä on kerrottu, mitä ne sisältää. Mä tulostan aina noita arvat siihen, mitä ne sisältää. Mitä yrittäjä siinä on? Valmistettu Suomessa, yrtit Kreikasta. Eli tässäkään en huijaa mitään, että olisi suomalaista yrittäjää tai muuta, vaan kerron suoraan, mistä yrtit on. Ja tällaisia. Ja sitten tää on sealed packissä ja tälleen. Eli ihan niin kuin normaali homma toimintaa. Sitten on tää ollut nyt tosi suosittu myös tää. Ja tässä mä oon vaan vetänyt tussilla, mä en ole tähän turostanut tarraa, että sitten asiakas saa vähän edullisemmin. Mä oon vähän miettinyt sitä, että jotkut haluaa hienompaa, jotkut haluaa edullisempaa ja muuta, niin pystyy noissa kikkailemaan. Tuossa on nyt tuommoinen lähetys menossa, missä on sitten aika iso setti, en kerro kuinka muuta tuossa. Kiitos teille, ketkä olette tilanneet. Hienoa hommaa. Kyllähän tuommoinen kommentti ottaa, kyllä siinä ottaa itteensä hiukan, että mutta ehkä siinä on osa totuutta. Siinä on osa totuutta, sen takia mä otin itteen, että ehkä niinku on koittanut vähän piilotella tuota juttua, että se olisi niinku jotenkin väärin tai jotain, mutta jos laki antaa, meidän perustuslaki antaa tämmöisen mahdollisuuden yhdistystoimintaan, niin miksei? Ja yhdistykselle menee sitä rahaa, ja niitä voidaan käyttää yhdistyksen hyötyyn sitten. Ja mun mielestä se on hieno homma. Eli tällä tavalla suosittelen jokaista toimimaan, jos haluaa toimia, niin toimikaa tällä tavalla, jokainen sitten tekee omalla tavalla. Jos haluaa edistää valtio jollain tavalla, niin sen kuin edistää. Jos haluaa olla edistämättä, niin sen kun on edistämättä. Jos haluaa käydä päiväduunissa, sen kun käy päiväduunissa. Mä hoidan asiat omalla tavallani. Ja siinä tuskin muutamat sadat eurot ei hirveästi niissä verotuloissa vaikuta verrattuna niihin miljardeihin, mitä siellä menee sitten niin kuin ihan muualle. Rahanpesu ja muuta, mitä sitten meni tuossa K-tukipaketin nimellä. Ja rahanpesu, mitä on mennyt sitten Ukrainan kautta ja niin edespäin. Se on helppo, kun ulkomaille menee rahat, niin sitä rahakiertoa on vaikeampi seurata. Sitä vartenhan nämä systeemit on täällä niin kuin menossa. Tämä on niin kuin se tausta siinä. Mä koen itteni vähän nyt tässä jotenkin jo, mikä tämä sana on, herkäksi. Jotenkin on niin kuin myllää nämä fiilikset tässä. Mutta mä oon valmis tässä sitten, jos mahdollista, jos menee sinne asti, menisi johonkin oikeuteen, niin mä oon valmis siellä puolustaa itseäni myös luonnollisena ihmisenä. Että tämä on mun mielestä mun laillinen vapaus toimia tällä tavalla. Ja mä en ole koskaan rekisteröitynyt Suomen valtionalaiseksi. Mä en ole koskaan hyväksynyt sopimusta, että mä oon Suomen valtionalainen. Mä en ole tietoisesti koskaan tehnyt semmoista. Mä en ole pistänyt allekirjoitusta semmoiseen lappuun. Ja mä en ole suostu olemaan orja. Mä toimin omalla tavallaan tässä systeemissä. Jään pakkailemaan ja vien ton. Vielä kerkeä sitten, jos haluaa teitä tilata, niin ennen 18. päivää, eli 17. päivä illalla viimeistään, kun tilaa, niin kerkeä sitten jouluksi paketit. Se on morjens.